Moi YouTube! Moi! Nyt mä kuvaan Blockforce osa 4. Ja näitä tulee tosi paljon. Me laitetaan tää, kun se on jota sekana. Joo. Niin. Joo, ja tuuko se tähän servuun? On jo. Se olikin jo. No niin, aloitetaan. Niin. Mikäs Tää on moppi? tällainen servu. Näpä. Näpä. Mitä? Näpä. Mitä näpää? Näpä on sana. Näpää. Niin. Oh. Ei mä kuolin. Mä oon ihan OP-paikassa, sä et ihan tiedä missä mä oon. Mä syydän kattoo se nipulla nyt. Ei, nyt mä koskaan pääset tänne. Ei vitsi, kun sä menit tuolta ohi. Yritätkö sä niputtaa mua? Siellä! Kuule! Mä en vaan yritä. Mitä? Miten helkkarissa? Mä ammuin jo sua päähän. Mun konekiväärillä. No mä ammuin sua jo päähän. Ok. Miten sä pääsit? Mä en pysty ampuun täältä sinne. Miten mennäkö? Liian kaukana. Kato. Mitä tästä konekiväärillä? Mitä oikein pitää? En kerro. Mitä? Taas saat kuolla. Mulla on kaveri. Aika ammut siinä alueella, että oli jätkäampu. Ei vaan mä ammuin sut nipulla. Kiva. Surprise, Japi, mä oon täällä. Täällä minä olen. Mä en kuule sun ääntäs. Anna mä teen. Hyyppäni joka täällä. Anna mä teen Tapo. Ok. Oho, mä kuolin. Onko se kuollut? Mä tipuin ja kuolin sama. Syntyi Soilian kurkille. Siinä mä kuolin.
Se on häkkeri! Eikö se mukaan kuole? Ei! Se on ihan hirveä häkkeri, Häkkeri. se hyppii liian korkealle. On. Se No miksi se saa sit tapettua sen? Kato. Se hyppää niinku tästä maasta. Niinku tän päälle. Tän päälle. Hei. No. Ei se joku. Tässä sillä vaan jotkut sellaiset muut. En tiedä. Mä aion laittaa videon nimeksi häkkeri vai ei. En tappanut mitään. Mä kuolin. Tein itsari. Äänes ei kuulu. Meni hyvin kaupan. Nyt kuuluu. Ok, sun ääni oli kauhean sumea tuossa äsken. Joo. Taas on vähän niinku sellainen. Ei. Ei kuulu. Ei. Nyt. Tava. Noin. Ota pois. No niin, nyt kuuluu. Otetaan RP-kielä nyt tästä lähtee. Nyt lähtee niin kovat kombokin. Onko se vaan kappaleista? Nyt lähtee niin kovat komboskillsi. Toiselle tiimille. Mä menen toiselle tiimille, kun täällä ei ole ketään. Ei se just niin. No. Hei, nyt mä tiedän. No. Tapitaan vuorotellen toisiamme. Ok. Saadaan XPT rahaa. Ok. Hei, nyt mun vuoro tappaa sut, mä oon sun takana. Mä haluan tappaa sut puukolla. Ottaa sulla aika vähän itseä. Hei. No niin, mun vuoro tuosta tappasit. Joo. Otatko yhtään ryttiin? Oho, vahingossa ammui. Joo. Äänes ei kuulu. Joo, se ehkä saattaa johtua tuosta TV:stäkin, kun äiti ja iskä kuuntelee nyt vähän ja katsoo TV:tä. Juu, vielä meillä. Kun sinne päin, niin se pääsee. Monta minuuttia se. Hei, pysy paikallas. Monta minuuttia me tehdään. Arvaa mitä? En mä tiedä, ehkä joku 11. No, Mä ammuin sua suoraan silmään. onko? Joo, annetaan toisemme kuolla. Nyt mä tapan sut pistoolilla. Ok. Joo. Kieltä. Ei vaan pommilla. Oho. Mä ammun tohon maahan. Perhana. Urpo.
Vihdoin sä kuolit. Missä sä oot? Aivossa mä en mä täysin sieltä. Älä kuule liikutti. Hei, ei liikkuita. Nyt se kuolee. Seuraavaksi AM1. Ok. Don't move. Kauan me ollaan kuvattu. 10 minaa. Ihan just 11. No niin, 11. Kuvataan vielä 2 minuuttia. Joo. Tai 3. Kuvataan 2, koska mulla on enää 7% akkua. Joo. Missä sä? Eikä sä lähtenyt sieltä toisen äsken tapoisit? Häh? Eikö sä vaan nyt lähtenyt sieltä paikalta, missä sä äsken tapoisit? Jes, arvaa, en mä tiedä, mutta arvaa mitä. No, Eiku. Ootas mä palaan kohta. No niin, elikkäs. Eiköhän se video ollut nyt tässä, kun tehtiin tästä 12 minuuttinen, niin. Joo, eiköhän se ollut tässä. Moikka! oi. Bye bye!